Ryhmän toiseksi viimeisenä muistelee Helsingin taitelusteluklubin Rockettes. Joukkuetta valmentaa Kaisa Nieminen. Ja heidän vapaaehman teema löytyy Agatha Christien kirjallisuudesta Murder on the Orient Express, idän pikajan arvoitus. Mutta saa sitten nähdä, miten hermot kestävät. Kyllä, heillä on myös viime vuodelta maailmanmestaruus pronssia, ja sitä ennen he voittivat mitalin MM:ssä 2001 täällä Helsingissä, jolloin mitalin väri oli hopeinen. Tänä vuonnakin he ovat myös kilpailleet, eli Berliinissä tuli voitto ja Prahassa kakkostila. Marigoldin perässä. Kyllä, eli kyllä tämä Suomen taso on kova tuolla kansainvälisellä kilpakentillä. Mutta nyt Agatha Christien maailmaan. Rockets. Tehokas alku ohjelmalle. Cheerleaders alku. Kyllä, ja kun asiantuntijalla on nykyään oikeus antaa bonuksia ennen näkemättömistä liikkeistä, niin tästä semmoista voisi jopa harkita. Yllättävä. Kyllä. Mutta tässä luontevasti sitten kolmessa. Juu, päästä liikkuva kolmessa. Ja perään suomalainen. Se oli kyllä arvosteltava. Eli minulta siitä olisi tullut korkein läpimenokategoria ja läpimenoaskelkategoria, mutta tuomarit varmaan olisivat rankaisseet tästä pienestä törmäyksestä, joka siellä oli. Variaatiota.
No, mitäs pidit verrattuna edelliseen? Nyt pitää vielä verrata. No kyllä täytyy sanoa, että onneksi minun ei tarvitse verrata. Että jos edellinen oli wow, niin kyllä tämäkin on sitten hyvin erilainen ohjelma ja eri tyylinen ohjelma, mutta siltikin upeita ohjelmia. Ja kun musiikki kiihtyy loppua kohden, myös askeleiden tempot ja nopeus kasvaa ja vauhti kasvaa. Että ja hienoa, kun tämmöisessä tilanteessa onnistuu. Toki se tuo paineita aina tuomareille sitten siinä vaiheessa, kun kaikki aina toivoo, että kaikki onnistuu. Ja, mutta silloin tulee aina sitten se vaikeus siinä, että niitä tässäkin on. Ehkä sitten uudella arviointijärjestelmällä tästä pystyisi poimimaan näitä vaikeuselementtejä vertailemaan sitä sillä tavalla. Ja kun tuomarille ne ei enää tarvitsisi siinä vaiheessa verrata toisiinsa, joukkoita toisiinsa nähden. Niin tuomareidenkin työ vähän helpottuu. Se on, uskoisin vakaasti näin. Kyllä. Eikä tuomarin tarvitse muistaa niin paljon asioita, tai ottaa huomioon niin paljon asioita, sanotaan näin. Muistaa toki, mutta aivan. Koska tavallaan arvioidaan vain sitä, onko asiat hyvin vai huonosti tehty, eikä tarvitse seurata sitä, mitä asiantuntijat seuraa, eli vaikeusasteita, taikka onko, kattaako askelsarjat, ne pituudet, mitä niillä on säännöissä määritelty ja muuta vastaavaa. Eli kyllä tavallaan tuomarilla on niin paljon katsottavaa vielä tässä vanhassa arviointijärjestelmässä 6.0. Kyllä, että kaikki kunnia tuomareille, jotka tähän toimeen ryhtyvät. Ja lisäähän heitä tarvitaan kyllä tällä kansallisella tasolla. Ja varsinkin nyt, kun tulee nämä uudet systeemit, niin tähän tarvitaan uusia toimijoita, eli sinun kaltaisia teknisiä asiantuntijoita. Ja näitä valvojia sitten näihin kirpailuihin, että ihan toisen määrä toimijoita tarvitaan nyt jatkossa näihin kirpailuihin. Ja tässä heidän tekniset ansiot 4-5-6 odottava jännitys esittämisestä 5-6-5-8, joten kyllä tässä jäi vielä väli viimeiselle joukkueelle. Saa nähdä, pystyvätkö he sen täyttämään. Kyllä. Toivottavasti heiltä saadaan myös ehjä suoritus, jolloin kaikilla voi olla sitten hyvä mieli siitä, että tehtiin se, mikä pystyttiin. Eikä tarvitse jossitella. Eikä tarvitse jossitella. Se on aina se tavoite näissä